kuka pystyy? Kuka pystyy parhaat juonet juonia? Kuka heijää kiinni selkään puukottamisesta? Kuka saa, kuka saa? Kuka saa panna seliä? Kuka saa panna selimeneä? Joo, kiitos. Joo, toi on hyvä. Mutta voisitko ottaa siihen vielä enemmän sellaisen niinku, teekö? Ja sit sä, no mene ensinnäkin vähän Joo, kiitos. Voisitteko te ottaa siihen vähän enemmän niinku sellaisen tämmösen, ja voisitko sä olla vähän terävämpi tässä? Niitä itse asiassa mä ajattelin, että jos sä oot itse asiassa vähän vähemmän terävämpi. Ei, kyllä mä ajattelin itse asiassa, että mä oon se ohjaaja. Siltä, että ollaan paskalla, joka ei tuu sieltä, niin otetaan tähän kuule joku ihan toinen, otetaan tähän niinku sellainen. Hei, että... otetaan tähän joku toinen. Sellainen, että joku että sä sanoit jollekin, tuu sieltä nyt! Joku sellainen, joku toinen. Tuntuu, että sellainen rakkauden tuskassa kieriskelee ei jotenkin sovi siihen. Minä kaiken pettämä vääryyden vainon alta. Pois pakenen kuilut, missä on paheilla valta. Haen kunnes löytyy niin syrjäinen seutu kenties. Siellä on vapaus olla kunniaani. Haen kunnes löytyy niin syrjäinen seutu.